Poliisi! Poliisi, hei, on. Toi mun pyörä vietiin ja se on semmonen musta sininen. Eli jos sä voit etsiä se. Okei, mä voin yrittää. Joo, kiitos. Vittu. Joo, moi. Niin onko sä löytänyt jo sen pyörän? Mä jahtaan just sitä tyyppiä, ketä pöllisä. Joo, toivottavasti sä löydät sen pyöränkin sit. Ja sit kun sä oot löytänyt sen, niin heitä se varoista vankilaan sitten. Sitten kun mä saan sen kiinni, mä hakkaan sen ihan täysillä.